Jos näkee sen yksinäisyyden tämmöisenä suurena ongelmana, josta pitää päästä eroon, niin se voi olla aika niin kuin raskaskin. Mutta jos näkee sen yksinäisyyden sellaisena elämän ilmiönä, joka koskettaa miljoonia ihmisiä, ja analysoi, tutustuu, miltä se tuntuu ja tuoksuu ja maistuu, niin että sä osaat ja tunnet sen ja ymmärrät siitä jotain. Ja sitten sen jälkeen kääntyy ulospäin. Voiko sanoa jotain lohdullista niille, jotka on siellä samassa suossa ilman, että ne kykenee analysoimaan sitä. Niin yhtäkkiä se voit olla niin kuin maailmaan muuttava voima niille, jotka sen kohtaa. Koska yksinäisiä ihmisiä on ihan hemmetistä ja niitä on niin kuin eri vaiheissa. Ja varsinkin vanhemmiten, niin niitä on siis varmaan suuri osa on yksin vanhuudessaan. Koska ihminen on laumaeläin ja ei ole tarkoitettu yksin. Ja se yksinäisyys vie kaiken ilon. Ja sitten se vie itseluottamuksen ja sitten se vähän näkyy ulospäin. Ihmiset alkaa haistaa. Sitten se tulee semmoista tiettyä epätoivoa. Kun sä tapaat ihmisiä, olet käyttäytyä kummallisesti ja sitten miettii, mikä tuossa on vikana. Joo, se on niinku sellainen kierre. Tosi veemäinen kierre. Ja parastaan tuossa yksinäisyydessä on, että ei voi olla kuin yksi ihminen, että se tarvitsee 1000. Sä löydät jonkun, yhden, pari, muutaman. Se riittää. Sitten alkaa taas lyyti laulaa. Ennen kuin mennään jakson pariin, mulla on yksi pyyntö, mikä vie maksimissaan 5 sekuntia toteuttaa. Jos et ole vielä tilannut tämän kanavan, niin voisit please tilaa tämän kanavan. 72% näiden podien kuuntelijoista ei ole vielä tilannut tätä kanavaa. Ja please, jos et ole vielä tilannut, voisit sä tilaa tämän. Kun tämä kanava kasvaa, me saadaan tähän enemmän vieraita, me saadaan enemmän mielenkiintoisia keskusteluita. Tilaajat tarkoittaa, että tämä kanava pysyy hengissä. Ja että vieraiden on helpompi luottaa tähän kanavaan, niin helpompi tulla tähän kanavaan. Vastapalvelukseksi siitä, että sä painaat tilaa-näppäitä. Mä lupaan tehdä kaiken, että mä teen niin hyvää laatua kuin koskaan mahdollista näiden keskustelujen eteen. Ja mä lupaan etsiä kaikista mielenkiintoisimmat vieraat Suomesta tähän ohjelmaan, jotta tästä tiedosta taas hyötyy meille kaikille. Anyway, kiitos siitä, että oot ottanut tän ajan omasta päivästä ja katot tällä hetkellä tätä jaksoa. Se merkkaa mulle aivan valtavasti. Ja nyt mennään jakson pariin. Mikael, kiva nimi. Kyllä. Sulla on tosi hieno ura ja yhtenä nostona sä oot ollut esimerkiksi Ylen toimitusjohtajana ja sä oot tehnyt töitä pitkään ja tosi osaavien ihmisten parissa. Mikä on sun missio just nyt sun elämässä? Mikä on se miksi, mikä saa sut nyt tekemään asioita? Uteliaisuus elämää kohtaan, elämän tarkoitusta kohtaan ja innostus siitä, että pääsee näkemään, kun nykyisessäkin työssä ihmiset, kollegat tavallaan löytää sen potentiaalin ja sehän on vähän niin kuin raketti lähtisi Marsiin, kun joku löytää sen potentiaalin, että huikeata nähtävää, sivusta seurattavaa. Ja joo, ehkä siinä. Mutta se uteliaisuus on varmaan se ykkösjuttu, että mikä on tämä elämän mysteeri. Just on semmoinen yritysvalmentaja nimeltään Simon Sinek Yhdysvalloissa, sillä on hyvä kirja niin kuin Start with Why, ja se on sanonut, että se ei ole ikinä löytänyt niin suurta iloa kuin silloin, kun se on saanut jonkun hiffaamaan, että se ihminen pystyy enempään kuin mitä se alun perin luuli. Että se, että saa puskettua ihmisiä kohti potentiaalia, niin onko se niin kuin yksi suurimmista iloista, mitä on elämässä? On, ehdottomasti on, mutta sillä korjauksella, että eihän, no en mä tiedä, Simon Sinek ehkä, mutta en mä ole koskaan niin kuin ketään työntänyt mihinkään, vaan lähinnä luonut tilaa ja edellytyksiä. Kyllä nämä ihmiset, varsinkin työelämässä, jotka sen oman potentiaalinsa on löytänyt, ne on tehnyt se ihan itse. Että sitä ei voi oikein antaa. Et se on vähän niin kuin työelämässä, että vähimmilläänhän siinä työntekijä tulee paikalle. Ja sitten jos on vähän enemmän motivaatiota, niin se tekee mitä pyydetään. Ja se viimesijainen lahjahan on se, jonka työntekijä antaa sille työyhteisölle, että se pistää itsensä peliin ja lähtee oma-aloitteisesti hakemaan jotain ihan uutta. Ja se on nimenomaan lahja, jonka se työntekijä antaa sille työyhteisölle. Se ei ole lahja, jonka sen firman johto antaa sille työntekijälle. Mutta muuten joo, Simonin kanssa samaa mieltä. Mun tulee mielikuva jonkinnäköinen sipuli, mitä kuoritaan. Ja sä voit ehkä jotenkin jollain kysymykseltä olosuhteilla niin kuin päästä sinne jotenkin, en mä tiedä, onko se sitten ohjailla tai
kuljettaa sille jotenkin vähän tosi niin kuin hellävaraisesti, että niin kuin ehkä tähän, niin kuin, mä näen sus potentiaali, se on ehkä löytyy jostain täältä, ja niin kuin toi on ehkä se suunta. Musta tuntuu, että me ollaan usein hyvin sokeita sille, mikä innostaa meitä, ja sitten se energia, mikä meissä on, niin meidän on itse vaikea nähdä sitä, mutta muut näkee se aika helposti. Joo, ja musta on hauskaa, miten vankasti sä niin haluat uskoa siihen, että olisi joku esimies tai joku, joka tekisi ihmisten puolesta, mutta mä oon edelleen sitä mieltä, että ihmiset tekee sen itse. Ja vielä niin päin, että Esa Saarinen, tämä kuuluisa filosofia-ajattelija, niin sanoi joskus hyvin, että tulevaisuuden työelämä kaipaa oma-aloitteisia, intohimoisia, heittäytyviä ihmisiä. Ja tämä ei ole mikään ongelma, koska Suomessa näitä löytyy satoja tuhansia. Ainoa ongelma on työlainsäädäntö, koska nämä on kaikki alle 18-vuotiaita. Eli se on sisäsyntyistä. Se on jokaisessa ja varsinkin lapsissa. Siis lapset, jos seuraat tämmöisiä pieniä lapsia leikeissään, niin siinä ei ole huolta huomisesta ja kaikki on mahdollista. Ja sitten se on pikemminkin niin, että joku sitten sammuttaa sen. Onko se koulut, yhteiskunta tai liikaa sosiaalista mediaa, mutta joku se niin kuin sammuttaa ja sitten alkaa epäillä itseään ja ehkä vähän lamaantuu, pysähtyy. Ja se, että sitten siitä pääsee uudelleen vauhtiin tai että säilyttää sen vauhdin, niin kyllähän se on jokaisen ihmisen oma saavutus. Mutta joo, jälleen kerran tuosta on samaa mieltä, että siinä voi auttaa. Et joskus rohkaiseva sana on merkittävä ja joskus haaste on merkittävä, että antaa jollekin vähän liian ison haasteen. Siitä voi seurata hyvää. Mutta kaikkein tärkeintä on varmaan se omistajuus. Eli nimenomaan niin, että se ihminen niin kuin itse löytää sen ja joutuu itse hakemaan sitä yhdessä kollegoiden kanssa. Että sitä ei kukaan esimies anna, koska jos se jotenkin annetaan, niin se arvo on mun mielestä huomattavasti paljon pienempi kuin jos se löytää itse. Mutta hienoa on se, että jos aikuisiellä löytää sen potentiaalin ja elämän ilon, niin sitä ei kyllä enää hevin menetä. Että toi lapsuuden into, se on herkkää ja se yleensä monella valitettavasti häipyy siinä vuosien mittaan, mutta se aikuisien lapsellisuus, niin se pysyy. Mitä mun tulee mieleen just yksi viime vuosina tärkein psykologi Abraham Maslow, tarvehierarkian luoja. Se puhuu luontaisäänistä, mitä esiintyy lapsissa, kaikissa. Ja niin kuin jotkut lapset tykkää luontaisesti tietystä väreistä, tietystä muodoista. Ne on niin kuin suuntautuneet tiettyihin juttuihin luonnostaan, ja se kutsuu näitä luontaisääniksi. Mutta sitten, mitä se myös toi esiin, että sitten kun me kasvetaan, niin ne alkaa peittyä muiden äänien alle. Niin kuin tulee mediasta ja tulee vanhemmilta ja koulusta, ja ne alkaa peittyä, tulee paljon muita ääniä, ja sä kadotat vähän sen luontaisäänen. Ja mitä Maslow sanoi, että se korkein inhimillisen motivaation lähde, itse toteuttaminen, sä yhdistyt tavallaan siihen luontaisääneen, mikä sussa on ollut, mutta tämä ei ole todellakaan helppoa, vaan tämä vaatii paljon niin kuin, poisopettelua. Tämä vaatii paljon niin kuin, reflektointia. Tuleeko sinulla tähän mitään mieleen, että onko jotain, miten voitaisiin säilyttää tämä, tai onko jotain, miten tämmöisen sisäisen äänen, onko jotain niin kuin menetelmää, mitä voitaisiin tehdä paremmin? No ensinnäkin toi on juuri niin kuin itsekin näen ja koen maailman. Noinhan se on. Ja siihen voi keksiä jotain tämmöisiä filosofisia suuria syvyyksiä ja muuta, mutta mä itse näen tämän aika myös niin kuin teknisesti, jos insinöörikansaa suomalaisia se helpottaa. Kysehän on siitä, että ihminen on laumaeläin. Ja jotta lauma pärjää, niin ihmisten pitää tehdä yhdessä asioita. Ja jotta se yhdessä tekeminen olisi tehokasta, niin on hirveän tärkeää, että ne yksilöt on keskenään erilaisia. Ja sitten tullaan just tähän, että kullakin on se oma ainutlaatuinen kulma. Ja sitä ei tosiaan helposti huomaa. Ja ehkä se iso virhe, ongelma tuli tässä Taylorismissa reilu 100 vuotta sitten, jolloin tavallaan tuli tämä liuuhina-ajattelu ensin teollisuuteen ja se levisi hallintoon ja kauppaan joka puolelle. Jossa tuli hyvinkin tämmöisiä isoja auktoriteettien johtamia byrokratioita, joissa tavallaan se ihmisen ja työn suhde katkaistiin niin, että sillä oli semmoinen pieni joku työtehtävä, joka oli standardoitu ja hän sitä teki
Ja sitten tavallaan se kokonaisuus hyötyi toki, koska tuli kaikenlaista tehoa. Siis liukuhihnat ei ollut mitenkään huono keksintö, mutta siinä hävisi se luontainen suhde siihen työhön, ja siinä hävisi juuri se suhde tuohon, ehkä siihen itseensä, siihen omaan ainutlaatuisuuteen. Ja pitkän alustuksen jälkeen vastaus sun kysymykseen, mun mielestä kaikkein tehokkain tapa on silloin lapsuudessa vanhempien, opettajien, aikuisten läheisten, koska lapset tuskin tätä toisissaan näkee ja ymmärtää, niin vaalia sitä. Ja sehän tarkoittaa sitä, että lapsi toivottavasti voidaan kylvettää semmoisessa hyväksyvässä, pohjattomassa rakkaudessa, jos näin runollisesti ilmaisee. Joo. Yksi viime vuosisadan tärkeimmistä kirjailijoista, Mary Oliver, kirjoitti, että kaikista eniten katuvat, siis kaikista katkeruituneimmat ihmiset, ne tulee siitä, että ne tunsi jonkun luovan äänen niiden sisällä, jonkun kutsumuksen, mutta ne ei ryhtynyt toimeen, ne ei seurannut sitä, ne ei antanut sille energiaa, ne ei lähtenyt tutkimaan sitä. Ja sama toistuu tosi monen muun ajattelijan. Moni tosi fiksu ihminen näkee tämän aika lailla samalla lailla, ne vaan sanottaa sillä tavalla. Niin kun sä oot itse tehnyt isoja päätöksiä sun elämässä, niin mikä on ollut se intuition rooli? Mikä on ollut se, niin kuin sen innostuksen ja sen fiiliksen ja sen, että tämä nyt tuntuu oikealta rooli versus, että niin kuin hyvin rationaalisesti ja plussat ja miinukset. Miten sä oot niin kuin tasapaino ollut tavallaan näiden kahden välillä, kun on ollut isoja päätöksiä elämässä? Mun mielestä ehkä kuitenkin se asenne ratkaisee, että siis kyllä se katkeruus on asennejuttu. Kaikki tekee virheitä ja varmasti kaikilla on paljon kaduttavaa. Jos siihen jää pyörimään, niin siinähän sitten menee se loppuelämä vähemmän mukavasti. Mutta kyllä se intuitio on se driveri. Ja ehkä niin, että silloin jos on haastavampi valinta, niin sitä antaa sille intuitiolle vähän enemmän aikaa. Ja tietenkin se intuitio syö kaiken mahdollisen faktatiedon myös. Eli jos on vaikka joku työpaikan vaihto, sulle tulee eka tunne ja nukut yön yli ja sitten tulee uusia oivalluksia ja pohdintoja ja sieltä se niin kuin kypsyy. Tämmöinen plus-miinus-ajattelu mun mielestä ei toimi näissä elämän isoissa valinnoissa, koska niin paljon on sellaista, mitä ei voi tietää ja sattumalla on niin iso merkitys. Eli viime kädessä se on niin kuin heittäytymistä ja luottamista. Ja intuition hyvä puoli on se, että jos se johdattaa harhaan, niin sen kanssa on niin kuin helpompi elää, kun toteaa, että okei, nyt meni pieleen. Sitten miettii, mitä mä teen seuraavaksi. Mutta sen sijaan, jos olisi joku tämmöinen plus-miinus-taulukko, niin sehän tarkoittaa sitä, että siinä ikään kuin omassa kyvyssä analysoida maailmaa olisi joku vika, joka johtaa väärille poluille, ja se olisi huomattavasti ehkä raskaampi kestää. Kuvittelisin. Mutta niin tai näin, niin itse luotan aika lailla intuitioon. Ja joo, voi olla, että se ei tuo ollenkaan niitä oikeita vastauksia. Ja sen takia minusta on tosi tärkeää odottaa ja antaa sen intuitio, koska se muuttuu. Voi olla tänään jotain, huomenna jotain muuta ja sitten niistä hakea sitä. Mutta se perus turva sille kyynisyydelle on kyllä se viisaus, jonka itse olen jostain lukenut, että elämä on komedia, ei tragedia. Ja idea ei ole se, että sä keräät valtaa tai merkitystä tai mammonaa. Tai se ei ole se juttu ollenkaan, vaan nimenomaan niin kuin kokemuksia ja ymmärrystä. Ja se voi tarkoittaa sitä, että vaikka ulkopuolisella silmiin sä olisit tosi huonossakin paikassa, niin se ei tarkoita yhtään, että sä olisit jotenkin epäonnistunut. Päinvastoin saatat koeta jotain niin kuin aivan ainutlaatuista, ymmärtää jotain tosi merkittävää. Ja varsinkin silloin, jos joutuu ja pääsee sellaiseen noususuhdanteiseen uraputkeen tässä meritokratiassa, niin siinä helposti käy niin, että sä teet asioita, ennustut asioista ja juokset elämän isoja kysymyksiä pakoon, kunnes sitten eläkkeellä sä huomaat, että ei helvetti, mihin mun elämä meni. Ja onneksi silloin enää vaan muutama vuosi kuolemaan, niin se ei niin haittaa, että sulla on se ahdistava loppu siinä. Että ei se, siis menestyshän on sellainen, että siihenkin voida koukkuun. Ja yleensä, jos kovasti kaipaa jotain ja saavuttaa sen, niin tulee sellainen tyhjyyden tunne.
Eli mä mielestä niin merkittävä havainto, että idea ei ole se, että elämä on joku tämmöinen ristisanatehtävä, joka pitäisi ratkaista ja pitäisi saavuttaa jotain, vaan se on niin kuin huomattavasti syvällisempi prosessi. Ja ehkä tämä menestyksen ja mammon ja kaiken uran ja muun yltiöpäin ei halua johtanut siihen, että ihmiset kuvittelee, että se on se juttu. Menestyksen mittari. Voi sanoa, että ei ole. Kuulostaa vähän hippipuhelta. Just toi, että jos sä niin kypsyttelet intuitiota ja sä jotenkin pääst lähemmäs sitä, ja sitten teet sen päätöksen ja sitten vaikka vuoden päästä alat huomaamaan, että niinku, okei, mä en pystynyt ennustamaan täysin, mitä tää oli. Mä nyt huomaan, että okei, tää ei ole tätä, niin joo, siinä hetkessä tuntuu pahalta, mutta just toi, että sulla on joku semmoinen rauha, että mä tein parhaan mahdollisen päätöksen tässä tilanteessa, mitä pystyn tehdä. Oliko Edison sanoi tyyliin, että mä en ole tehnyt vääriä päätöksiä, mä oon vaan löytänyt 10 000 reittiä, mitkä ei vienyt mua perille. Onko vielä tuohon niinku työkalu, että miten päästä lähemmäs sitä intuitiota? Oletko löytänyt työkaluja kirjoittamista tai niinku pitkiä kävelyitä tai millaisia juttuja sulla on? Muut ihmiset ehdottomasti on paras. Siis, semmoiset niinku ihmissuhteet, joissa voi puhua noista asioista. Koska jokainen ihminen on vähän omanlaisensa lumihiutale. Ja sulla on sun omat näkemykset ja ne on sun kokemusten muokkaama yksi kuva maailmasta, josta ei voi sanoa muuta kuin, että se on taatusti väärä, koska ihminen ei kykene näkemään maailmaa sellaisena, kun se on vaan se oma mielikuva ja se on lähes aina väärä. No, voi sanoa, että aina väärä tai vääristynyt. Mutta että jos sä tapaat toisen ihmisen ja juttelet toisen ihmisen kanssa ja hän antaa sen omansa ja sä pohdit ja kuuntelet ja mietit, niin sitten saattaa ehkä löytyä lähemmäs semmoinen oikeampi kuvio. En siis tarkoita sitä, että aina pitää kysyä kaverilta, mitä tekee, vaan sitä, että jos sulla on ystäviä tai tuttuja, joiden kanssa sä voit käydä läpi ja puhua ja kertoa, ja he kertoo oman näkemyksensä, niin se on ehkä se paras tapa löytää se niin kuin oikea polku. Eli vuorovaikutus muut ihmiset, noihin mä kyllä panostaisin. Tämä on joukkuepeli, tämä kuitenkin tämä elämä. Ei yksilösuoritus. Ja sitten jos on jotain sokeapisteitä, niin ne on kirjaimellisesti sokeapisteitä sulla. Tai jos on jotain uskomuksia, mitä sä vaan oot sokea niihin, niin sit sä oot sokea niihin. Mutta se, että muut ihmiset on se paras peili. Et ne näkee, koska ne voi nähdä niitä blind spotteja, mitä sä et vaan kykene näkemään niitä. Joo, täsmälleen. Ja varsinkin silloin, jos tulee jotain valtaa, niin silloin yleensä ihmisille tulee vähän semmoinen kuin voimakypärä päähän, että kuvittelee, että ne on oikeassa ja nyt se valta velvoittaa heitä tekemään joku tietty asia ja sitten he niin kuin jyrää vilkkulematta sivulle. Ja aika monelle esimerkiksi Suomen pääministerille on käynyt näin, että ne niin kuin sulkee silmänsä ja korvansa ja jyrää jotain juttuja ja uskoo, että tämä on nyt niin kuin kohtalon heille antama tehtävä viedä tämä maaliin. Ja se on joka kerta, kun se tapahtuu, niin sitä on ihan yhtä surullista seurata. Koska näin ei ole. Sillä hetkellä, kun se vuorovaikutus loppuu, niin tavallaan se kasvu ja eteenpäin meno loppuu myös. Siis työstä vielä, joka osittain liittyy tähän, että jos sä teet rutinoidusti jotain liukuhihnatyötä tai jos sulla on joku tämmöinen vahva pakkomielle toteuttaa joku tietty hanke muita kuulematta, niin se ongelma on se, että siinä prosessissa sä et muutu. Että joku vaikka sanoo, että mulla on 20 vuotta työkokemusta, niin hyvin voi olla, että sulla on 1 vuosi työkokemusta ja se on tehnyt sen 20 kertaa peräkanaa. Mutta jos sulla on ne muut ihmiset, sä mietit ja pohdit jokaista tilannetta ja käännettä ja tekemistä muiden kanssa, niin siinä väistämättä se sun tekeminen ja sun työn tulokset alkaa muistuttaa taidetta. Eli jokainen päivä on vähän erilainen, jokainen suoritusteko on vähän jotain muuta kuin aikaisemmin, ja jokaisella kerroksella sä opit jotain, jos tulee parempi, ja sä meet eteenpäin. Tai sitten sä meet taaksepäin, mutta siis kuitenkin meet liike on se olennainen juttu, siis vertaa tähän Edisonin väärikokeiluihin, niin tämä on ehkä se olennainen juttu. Eli se, että työelämä alkaa muistuttaa taidetta, jos sä itse otat sen asenteen, että sä oot avoin niille muille ihmisille. Mutta jos sä teet sitä suoritteena, tai pistät sen voimakypärän päähän ja jyräät jotain ja kuuntele muita, niin sitten se ei ole. Sä et niin kuin opi siinä mitään, sä vaan teet sitä, mitä sä oot tehnyt aikaisemminkin. Ja se on ehkä vähän tuhlausta mun näkökulmasta.
Just toi muiden ihmisten voima. Ja just yhdessä linkkaripostauksessa mä luen sulta: elämän tarkoitus on luoda yhteys toiseen ihmiseen, olla riippuvainen muista, auttaa ja tukea kanssakulkijoita. Niin miten me saadaan luotua enemmän tämmöistä kulttuuria, koska niin paljon palvotaan tyhjyyttä, niin miten me saadaan pistää tätä tärkeimmäksi arvoksi? No nyt kun mä kuuntelen sua, niin mä oon yhtään huolissaan. Tuo oli tosi kauniisti sanottu. Palvotaan tyhjyyttä. Oli tosi hyvin sanottu. Tekemällä sitä itse. Se on se juttu. Ja voi olla, että se on vaikeaa just tämä median ja sukulaisten ja ympäristön luomat, mikä on tärkeää. Oma kotitalo ja tietynlainen perhe ja tietynlainen ura ja osakkeita. Niin tavallaan, että pystyy niinku irtautumaan näistä ja miettimään sitä, mikä on tärkeää mulla kuin jouluisin. Ja sitten se, että kun kohtaa ihmisiä, niin muistaa tämän vanhan viisauden, että ihminen ei saisi koskaan olla väline, vaan se pitäisi olla aina päämäärä. Eli jos ja kun tapaa jonkun ihmisiä ja miettii, että okei, nyt mä oon ystävällinen tolleen ja sitten mä saan mun uraan potkua, kun se suosittelee mua tolleen, niin sitten uhkaa mennä vähän väärälle raiteelle. Mutta jos sä pysähdyt sen ihmisen eteen ja kuuntelet ja yrität ymmärtää ja myös yrität kertoa jotain, niin mun mielestä se on yksi tapa niin kun mennä siihen oikeaan suuntaan. Eli että jokainen kohtaa myös ihminen, se on niin päämäärä. Ja kyllä ei ole aikaa mahdollisuuksia kaikkien kanssa käydä aina syvällisiä keskusteluja. Se on turhankin rankkaa, mutta tuollaisena perusasenteena se kunnioitus muita ihmisiä, kiinnostus muita ihmisiä kohtaan, niin se on ehkä hyvä alku tuohon. Mm. Ja sitten jos se tulee niin kuin helposti tavallaan, että ne vähän niin kuin onnenkantamoisesti sä saat niin kuin tosi hyviä ja niin kuin ravitsevia ihmissuhteita, vaikka no opiskeluaika on aika semmoinen, että niin kuin sä voit mennä nuorena ja sulle ei ole hirveästi kokemusta, ja sitten sulle annetaan niin kuin ihan huikea yhteisö ja semmoinen identiteettituki siihen, ja se voi ottaa annettuna helposti. Ja musta tuntuu, että silloin ei nähnyt, miten huikeata tämä on ja miten mahtavia nämä tyypit on ja miten etuoikeutettu mä oon, että mä voin olla näiden kanssa. Kunnes sitten vaikka, kun valmistuu, no mä opiskelin Jyväskylässä, mikä tarkoittaa, että no sit hyvin harva jää sinne, eli sitten niin muutetaan pois sieltä ja se yhteisö niin kuin katoaa käytännössä. Ja joillekin se siirtyminen on sitten helppo siitä eteenpäin, mulle se on ollut aika todella haastavaa. Ja nyt vasta jälkikäteen, nyt on niin kuin hiffannut, että tässä ei ole mitään järkeä ilman niin kuin ellei tunne yhteyttä muihin. Että noi on se elämän vesi, sokeri, suola, ei mikään muu. Täsmälleen, mutta tämä niin missään nimessä ei noin nuorena kannata jäädä eiliseen kiinni. Mutta kyllä, noihan se on, ja voi sanoa, että mitä enemmän tulee vuosia ja kilometrejä, niin tavallaan sitä vaikeammaksi muuttuu. Että tosi moni ala-asteella hymyilee iloisesti päivän mittaan, mutta mitä enemmän on vuosia, niin sitä harvempi. Ja varmasti on iso osa eläkeläisiä, jotka katsoo ikkunasta ja miettii, että ei sen näin pitänyt mennä. Ja sitten on varmaan semmoinen erityinen ongelma, kun nyt kuuntelee näitä sun muutamia lauseita ja noita, miten sä yhdistelet näitä filosofeja, niin tuossa voi olla se ongelma, että sä oot niinku jo sellainen niinku omalla aaltopituudella, että sun on hirveän vaikea löytää ihmisiä, jotka hiffaa ton. Ja osa saattaa tuntea olla vähän ahdistavaksi, kun ei pysy mukana, ja sit sä turhaudut, kun ei pysy mukana. Ja siinä on vähän niinku ongelmaa, että mistä löydät semmoisen yhteisön, joka kykenisi menee eteenpäin noissa. Yleensä löytyy jostain yliopistojen tiimoilta tai ulkomailta, mutta kyllä, tämmöisen pienen kieliperustaisen kulttuurin yksi ongelma on se, että jos sä oot jossain ajattelussa mennyt ehkä vähän pidemmälle kuin mitä muut, niin tosi nopeasti sä huomaat olevasi yksin. Ja silloin se lääke on se, että sä voit työntää kaikki nämä sun syvälliset juttus jonnekin syrjään ja mennä baariin ja juoda sen, mitä ikinä haluat juoda ja keskustella lätkästä tai saunomisesta tai
kaikista arkisista asioista. Koska se yhteys muihin ihmisiin, niin ei sen tarvitse tulla sitä kautta, että sä vakuutat ne tai että ne tulee mukaan tuolle sun oudolle polulle. Vaan sä voit mennä heidän ehdoilla ja miettiä heitä kiinnostavia asioita. Ja ehkä oppia jotain lätkästä. Menisin sanoa shakista, mutta se nyt on vielä harvinaisempaa. Lätkästä vaikka jotain uutta tai jostain vokeismista tai mitä ikinä. Ja sitten yksi suositus on naiset, koska noin henkisesti naiset on huomattavasti kiinnostuneempia, mutkikkaampia, elämää pohtivampia, ja jossa pystyt luomaan tämmöisiä merkityksellisiä ihmissuhteita naispuolisten henkilöiden kanssa, jotka on miettinyt elämää, ehkä pitää jotain voimakiveä taskussa ja on kovasti romanttisia mitä ikinä, niin sieltä tuntuu, että sä voit löytää semmoista erilaisuutta ja haastetta, joka vie sua tuossa eteenpäin. Mutta sekin edellyttää sitä, että sä unohdat nämä perinteiset mies-naisroolit ja tavallaan kohtaat heidät ihmisenä, ehkä objekteina. Mutta tämä alkaa olla ehkä jo vähän liian tämmöistä terapeuttista viisastelua, koska mistä minä tiedän, miten ihmiset nykyään toimii. Mutta tämä on mun intuitio. Niin. Käykö sitten silleen, että jos jotenkin, en mä tiedä, käy muutaman kriisin läpi ja onko se sana sitten joku henkilökohtainen kasvu tai mikä se onkaan, niin meneekö sitten siihen, että sen jälkeen on helpompi tuntea yksinäisyyttä jotenkin paradoksaalisesti, koska ne ihmiset käy jotenkin harvemmaksi, kenen kanssa se connection löytyy, mutta sitten kun se löytyy, se on syvempi. Joo, juuri näin se menee, että mitä nopeammin sä löydät sen sun sisäisen, mikä se oli se, mitä se... Ääni. Sisäisen äänen, niin se on itseään vahvistava, tosi huikea kasvukertomus, jonka ongelma on se, että muut ihmiset ei pysy perässä, jolloin sä huomaat, että jumakauta, että sun vanhat ystävät tai kollegat, niin ne ei ymmärrä, missä puhut. Ja sitten tulee se yksinäisyyden tunne. Sama on niin kuin vallassa, että monihan hakee esimerkiksi politiikassa valtaa saadakseen hyväksyntää. Ja se toimii just päinvastoin. Mitä enemmän sulla on valtaa, niin sitä etäämmäksi ajaudut muista ihmisistä. Ja se ihmissuhde muuttuu välineelliseksi. Että jos joku vaikka ministeri tai presidentti lukee torilla, kohtaa ihmisiä, niin eihän ne ihmiset kohtaa sitä ihmistä, vaan ne kohtaa sen instituutio, ja sitten ne ottaa selfieitä, eikä ne kuuntele oikeasti, vaan ne on innoissaan, että olin presidentin kanssa kahvilla, jolloin sä voit joutua aika yksinäiseen paikkaan, paitsi jos sä unohdat kaikki nämä sun hienot saavutukset aina välillä, ja meet ja kohtaat ihmisiä, koska ihminen on päämäärä, ei väline, kohtaat ne sellaisena kuin ne on, etkä edellytä, että ne voisi tuoda sun tarinaa lisää, koska kaikki ei voi. Etkä edellytä, että ne on yhtä pitkällä niissä tai samalla suunnalla niissä, koska ei kaikki voi, vaan sä sieltä sun hienoista korkeuksista niin kun laskeudut heidän ehdolla miettimään, katsomaan maailmaa heidän silmillään. Taatusti löytyy se yhteys, ihan varmasti. Niin, ja jotenkin mä näen ihmissuhde, koko tämän kentän, se on joku fantasiapizza, että siellä voi olla just niinku, jos sä menet pelaa kavereiden kanssa padelia, niin ei siinä niinku, se voi olla vaan työpäivän jälkeen, niin se on ihanaa päästä hikoilemaan yhdessä, ja niin siinä ei tarvitse olla, se on se itsessään se juttu. Ja sitten, mitä mä ehkä näen, niin tämä jotenkin silleen polarisoituu, että niin kuin, tapaa paljon ihmisiä, jotka on niin kuin mua valovuosi edellä niin kuin henkisessä kehityksessä, ja ne elää Suomessa, ja niin kuin, niitä on oikeasti. Mutta sitten se toinen ääripää toki, että niin kuin, sitten semmoinen pikaviihde ja niin kuin instant gratification, niin tämä myös voimistuu. Että niin kuin, musta tuntuu, että tämä niin kuin ääripäät vetäytyy tästä tällä hetkellä. Joo, hyvin mahdollista. Mutta ehkä me kannattaa miettiä liikaa. Ja tämä nyt on aivan typerin neuvo, mutta alkoholi saattaa auttaa, koska se niin kuin rentouttaa. Koska yleensä ongelma on se, että ajattelee liikaa ja pohtii liikaa. Ja ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa joskus voi olla ihan hyvä olla siinä hetkessä ja lopettaa se liikapohtiminen. Niin kuin mun ystävät joskus sanoi, että no niin Mikael, nyt me ei enää jaksa kuulla noita sun teepussiviisauksia. Musta se oli hauskasti sanottu. No sitten lopetan. Ja sitten mä niinku heittäydyn siihen. Vähän niin kuin sä oot elokuvassa, niin sä heittäydyt siihen elokuvaan. Etkä sä koko ajan analysoi, että nyt oli vähän väärä ilme ja tämä musiikki ei voi olla, että ei ollut helikoptereita 30-luvulla mitä ikinä.
niin se ei ole kovin elämyksellinen se elokuva, mutta jos sä meet siihen mukaan ja annat sen puhutella sua, niin se vie mukana ja tarjoaa jotain uutta, taide yleensäkin. Eihän sama ihmisissä. Et se ihmisten kanssa vuorovaikutus edellyttää sitä, että sä pistät itseäsi vähän hiljaisemmalle, jotta sä kuulet heidät. Ja mitä pidemmällä sä oot siinä sun pohdinnoissa ja tavallaan mitä vahvempi se sun kehitys ja kasvu on ollut, niin sitä tärkeämpää mun mielestä on se, että sä pistät itseäsi hiljaisemmalle, jotta sä kuulet heidät. Musta tuntuu, että aika luonnostaan, kun mulla on pari kaveria, jotka on tosi pitkällä tässä, ja ne on aika, niin kuin, niille ei tarvitse todistaa kellekään mitään, vaan kun ne tulee huoneeseen, ne nimenomaan tuo sinne juttu, ne niin kuin tuo energiaa ja valoa. Ja sitten jos on joitain ihmisiä, jotka ne ei ole päässyt käsiksi siihen ja ne ei tee juttuja, mistä tykkää, missä ne hyötyy itsenä olemisesta, niin ne taas sitten niillä on, niin kuin, niiden pitää todistaa, ja ne taas imee sieltä energiaa sieltä huoneesta. Mutta toi on myös mahdollista, että jos se jää semmoiselle järjellisen tasolle, niin sit sulla voi ollakin taas jotain, että sä koet todistaa. Se on hyvä juttu. Siis ihmiskunta nyt on jonkun 1 000 000 vuotta, jos lähdetään ensinnäkin alkuihmisistä, niin pyörinyt ja evoluutio on ollut semmoisen tietynlaisen kuvion, joka niin kuin toimii, niin sen kannattaa luottaa. Että se, että sä luen näitä filosofeja ja ymmärrän, että jotain tosi isoja ja sitten ajattelet, että maailma on valmis kuulemaan, niin ei se aina ole. Että jos elämä olisi niin helppoa, että voisi ikään kuin oppia näitä suuria viisauksia ja tapoja olla, ja sitten sen jälkeen elämä olisi helppoa, niin ei se kyllä niin mene. Shakespearehan kirjoitti about kaikki tämmöiset ihmissuuden kuviot siellä 500 vuotta sitten. Ja silti sukupolvi toisensa jälkeen ihmiset tulee niihin samoihin mäntyihin sitä päätä. Mutta se on niin tasapaino mun mielestä on tässäkin hyvä, että voi nauttia niistä omista ajatuksista ja niistä oivalluksista ja sitten löytää se arkisempi. Ja sitten totta kai jos löytyy joku, joka on siinä samalla polulla, niin sehän on maailman mahtavinta. Mutta ettei niin kuin masennu siitä, vaikka ei aina löytyisikään. Koska kyllä kaikilla on niin kuin merkitystä. Mä oon joskus itse miettinyt, että joo, on fiksuja ihmisiä ja vähemmän fiksuja ihmisiä. Sillä lailla totaalisen väärässä, että tämmöisiä tosi hienoja oivalluksia on tullut ihmisiltä, joiden en ikinä ajatellut kykenevänmoiseen, mutta sieltä on tullut joku lause tai ajatus, ja mä oon ollut ihan, että oh fuck, enpä tullut ajatelleeksi. Koska mä kuuntelin. Mä en niin kuin ajatellut, että okei, tää nyt ei tiedä, tää nyt ei jotain. Tää nyt on niin pinnallinen, ja mä olin väärässä. Siellä oli jotain. Mutta tää nyt on aika tämmöistä, mitä mä sanoisin, metatason keskustelua. Niin. Mä sanon sen vaan, että joo, siis voi niinku silleen elää korkeuksessa, mutta sitten jos sen haluaa viedä maailmaan, niin se voi hakea syvältä, mutta sitten se pitää tuoda semmoisen muotoon, että se ymmärtää. Ja että niinku siinä on semmoinen hyvän tahtoisuus taustalla. Kyllä vaan. Joo. Yksi muuten tämmöinen, siis mä joskus mietin tämmöistä lausetta, jonka mä sain johonkin haastatteluun ängettyä, koska musta oli hauska, itse asiassa mä luin sen vielä jostain, mutta musta oli hauska ajatus. Se menee näin, että tein tutkimusmatkan itseeni, mutta lopetin sen, koska en löytänyt mitään. Ja tämä pohjaa siihen, että kaikissa lehdissä on aina ihmisiä kertomassa, että tein tutkimusmatkan itseeni ja löysin jotain tosi kaunista. Ja mun mielestä se oli vähän niin kuin klisee. Ja mä en usko, että sieltä oman sielun sopukoista nyt välttämättä sit kuitenkaan loppujen lopuksi. Sen jälkeen, kun se paketti on kasassa ja tavallaan se rullaa se maailman analysointi ja itsensä kanssa sovussa eläminen, niin ei kannata määränsä enempää sinne omaan mieleen pysähtyä, vaan mua on aina kiinnostunut muut ihmiset enemmän, mitä muiden ihmisten päässä liikkuu, miksi joku tekee noin, miksi tapahtuu asioita. Ja silloin se tulee vähän niin kuin itsestään, että muut ihmiset kiinnostaa. Se, mitä muut tekee, mitä tapahtuu, kiinnostaa. Ja se, mitä omassa päässä tapahtuu, kiinnostaa vähemmän. Ja tällä asenteella hirveän moni noista ongelmista, mitä sä kuvat, niitä ei ole. Koska ei mulle nyt ole hirveästi merkitystä se. Jos mä joskus herään aamulla, mistä mua ahdistaa, niistä mä syön aamiaista, käyn jossain lenkillä ja sitten iltapäivällä ei enää ahdista. Se menee pois itsestään. Ihan niin kuin, ei sitä tarvitse miettiä. Joo, semmoinen tekemisestä ohjautuva elämä. Joo.
Ja nimenomaan niin kuin muiden kanssa tekemisestä. Toinen postaus, minkä kirjoitat, kaikki ne virheineen ja ongelmineen. Suomessa elää pohjimmiltaan lämminhenkinen, reilu ja toisistaan huolehtiva kansa. Ja tässä on just semmoinen kiitollisuus arkisista, jokapäiväisistä asioista. Ja miten elää enemmän tästä mindsetista käsin? Ruokkimalla sitä itse, että se on ihan siis pieniä asioita, ystävällisiä juttuja, vaikka meni johonkin kahvilaan, jossa mua edeltänyt henkilö haukkui, kun ei saanut oikeanlaista kahvia, ja sitten sitä myyjää ehkä vähän surettiin, ja sitten sanoin, että olen käynyt täällä 5 kertaa, ja pitää sanoa, että ne ovat kaikki olleet päiväni piristyksiä, koska sinä olet tosi hyvä työssäsi, ja sitten se hymyili. Tämmöisiä arkisia pieniä juttuja, jossa niin kun heittelet niitä, niin siitähän se syntyy. Anna hyvän kiertää. Tulee mieleen joku kivi, minkä heittää järveen, just se niin kuin ripple effect, mikä sitten tulee. Ja sitten on tämä Gladiaattorista. Hieno. Jos on muuten paljon hienoja filosofisia mietelauseita, niin elokuva Gladiaattori. Kaikki se, mitä teet tässä elämässä, kaikuu iäisyyteen. Siis myös ne pienet teot kaikuu iäisyyteen muiden kautta. Se ei kaju iäisyyteen, että sä teet jotain ja kirjoitat kirjaa ja sulle tehdään patsas yhtä tehokkaasti kuin se, että sä autat jotain tai sanot jonkun ystävällisen sanan tai oot läsnä, kuuntele mitä ikinä. Eli muiden ihmisten huomioiminen, heidän auttaminen, niin se on aina arvokasta, vähän niin kuin pistäisi niin kuin rahaa tämmöiseen kollektiiviseen pankkiin. Kollektiivinen pankki. Se on hyvä. Ja, kollektiivinen tunnepankki. Joo. No siis vaikka yksi tuollaisuuden se pääsanoma on se, että niin kuin opettele olemaan onnellinen nyt. Ja tämä ei ole, opettele rakastaa sitä elämää, mitä sä olet nyt, koska se saavuttaminen, sä tulet adaptoitua sitten siihen ja sä tulet haluaa jotain muuta. Ja nämä on, niin kuin, tämä on jonkunnäköinen näennäinen mutta ei ole oikea ristiriita. Sä voit opetella olemaan tyytyväinen just nyt ja samalla sulla voi olla tavoitteita. Mutta sitten välillä tämä vaan tuntuu jotenkin tunteellisesti tosi vaikealta, että sit kun haluaa juttuja ja haluaa mennä eteenpäin, ja vaikka ne olisi silleen, että ne voisi hyödyttää muita, niin sitten tulee, kun ei ole vielä siellä, niin se on jotenkin vaikea olla. Niin miten niin kuin tämän jotenkin, miten löytää tästä tasapaino semmoisen niin kuin tämän hetken rakastamisen ja sitten toisaalta niin kuin sinne unelmiin päin menemisen välillä? Niin, siis ei avistustakaan, mitä tapahtuu ennen ja jälkeen syntymän ja kuoleman, mutta jos oletetaan, että siellä on tyhjyyttä molemmin puolin, niin toi, mitä sä äsken kuvasit, niin sehän on niin kuin elämää. Jos mä olisin sinä, niin mä nauttisin joka hetkestä, koska sehän on se, joka tekee elämästä elämän. Juuri toi. Ne ristiriidat ja ne kaikki pohdinnat ja voisi kuvitella, että ton tyyppisessä tilanteessa tuntee olevansa elossa. Ei ole olemassa sellaista mun mielestä semmoista niin kuin merkityksellistä viisautta, joka yhtäkkiä toisi sulle mielenrauhan ja mun kriteereillä kiinnostavan elämän. Mutta joo, lähimmässä on varmaan päässyt buddhismi, jonka viesti kiteytettynä on se, että lakkaa kaipaamasta. Sillä hetkellä, kun sä lakkaat kaipaamasta, niin tulee rauha. Mun mielestä on tosi tylsää lakata kaipaamasta. Musta on hienoa kaivata ja epäonnistua ja onnistua. Ja toi, mitä sä kuvasit, niin mua se energisoi. Mutta se voi olla ehkä tämmöinen luonnejuttu, että kaos jotenkin voimaannuttaa. Ja ehkä siinä on kysymys sitä tarinasta, jota kertoo itselleen. Mulle oli, siis ihmiset tietenkin puhuu päässään aina itselleen, en tiedä mitä. Ja mulla oli aika monen järkytys, kun me puhuttiin tästä sisäisestä puheesta joidenkin tuttujen kanssa. Niin heistä suurin osa puhui itselleen sellainen negatiivisen sävyyn. Ei tästä tule mitään ja et sä nyt osaa. Mitä helvettiä, että miksi? Mulla on semmoinen niin päinvastoin tai niin kuin jossain politiikassa joku joskus vähän vinoillen sanoisi sulla haastattelussa vai naamatusta, en muista, mutta Mikael on sellainen, että kun Mikael menee poimimaan mustikoita metsästä, niin Mikael ei mene poimimaan mustikoita metsästä, vaan ne on voimamustikoita ja se on taikametsä. Ja kyllä, totta, mä niin kuin kerroin sellainen tarinaa vaikka, että mä olin jossain maailman tylsimmässä kesätyössä, missä mä laitoin tämmöisiä mainoslehtisiä
kasaan. Eli rakensin näistä arkeista sen lehden, joka sitten pistettiin eteenpäin koneeseen. Ja silloin mä mietin, laskin näitä ja mietin, että aina kun mä oon yhden tehnyt, niin mä saan pelastettua yhden ihmisen maailmanlopulta. Ja ekat 100 oli tosi helppo. Kaverit ja muut voisin miettimään, että nyt pitäisikö olla vähän niin kuin jotain eri rotuja ja eri ikiä ja eri kulttuureja ja mitä kaikkea. Ja mulla meni se kuukausi iloisesti. Mä laitoin niitä mainoslehtisiä kasaan. Tosi tavallaan ulospäin, kun katsoin niin tylsää työtä, mutta mun päässä mä pelastin ihmiskuntaa. Koska mä menin siihen tarinaan, jonka mä itse loin itselleni. Se oli tosi voimaannuttavaa ja innostavaa tehdä niitä. Eli se, mitä sä puhut itsellesi ja se tarina, jonka sä kerrot, niin sillä on huikea merkitys myös. On. Ja miten vaikea spotti vaan, niin toi mitä sanoit, että voit sä niin kuitenkin nauttia sitä, että sä tunnet olevasi elossa siinä hetkessä, niin se toimii niin kauan, kun sä et ole täysin yksin. Ja sitten kun sä oot täysin yksin, niin sit se menee niin kuin todella vaikeaksi. Ja niin kuin missä vaan muussa niin kuin kamppailussa on, okei, mieluummin tää kuin ei mitään niin kuin aina. Niin kuin, mutta sit oikeastaan kaikki, niin kuin, sit mennään niin kuin kuiluun siinä toisessa. Joo, koska ihminen on laumaeläin ja ei ole tarkoitettu yksin. Ja se yksinäisyys vie kaiken ilon. Ja sitten se vie itseluottamuksen ja sitten se vähän näkyy ulospäin. Ihmiset alkaa haistaa. Sitten se tulee sellaista tiettyä epätoivoa. Kun sä tapaat ihmisiä, alat käyttäytyä kummallisesti ja sitten miettii, että mikä tuossa on vikana. Joo, se on niinku sellainen kierre, tosi veemäinen kierre, joka on sillä helppo katkaista, että varsinkin Helsingin tyyppisissä isossa kaupungissa, niin sähän voit luoda itsesi vaikka joka päivä uudestaan. Sä voit päättää, että nyt sä oot tällainen, ja sitten sä menet harrastaa jotain. Miekkailua tai shakkia tai kirjapiiri, mitä ikinä, mensa. Sä meet sinne ja sitten kuuntelet niitä ihmisiä, osallistut keskustelua, yhtäkkiä sulla on ystäviä, tai menet politiikkaan. Siellä on pulaa koko ajan ihmisistä. Ja annat niiden ihmissuhteiden rakentua luontevasti, etkä yritä liikaa. Että kyllä se niin kuin yksinäisyydestä pääsee kyllä eroon yllättävän helposti, koska maailma on täynnä yksinäisiä ihmisiä, jotka ei halua olla yksinäisiä. Ja nekin, jotka ei ole yksinäisiä, mielellään tutustuu uusiin ihmisiin. Mutta ettei saa yrittää liikaa, eikä saa muuttua semmoiseksi ahdistavaksi itselleen, vaan tekee semmoisia pieniä konkreettisia juttuja ja menee ihmisten ilmoille. Mutta joo, se vaatii yleensä jonkun yhteisön, jolla on joku yhteinen tehtävä ja sen takia joku harrastus, politiikka tai kirjallisuus tai sakki, mitä ikinä. Ne on yllättävän toimivia juttuja. Totta kai yliopistolla mennä jatko-opiskelijaksi, hyvän tekeväisyystyö, siis vaihtoehtoja hirveästi. Mutta että se, että on kotona odottaa, että joku tulee, niin valitettavasti se ei niin kuin toimi. Joo. Just se, kyllä niitä yhteisöjä on, mutta se on just, että sit vaaditaan vaan kärsivällisyyttä. Että se on niin kuin, jos sä puristat hiekkaa kädessä, niin mitä kovempaa sä puristat, sitä nopeammin se valuu pois sieltä. Tuossa on just se, että sä et voi rakentaa sitä tunnissa. Sä voit ehkä rakentaa sen niin kuin kaverisuhteen 100 tunnissa, mutta tuossa on ei kannata odottaa. Mun mielestä niin näissä ei kannata odottaa liikaa. Et jos odotat, että nyt tulee joku ihminen, sitten muuttaa kaikkea, ja teistä tulee parhaita kavereita, tai teille tulee joku ihmissuhde. Ei se niin mene, vaan sä tutustut ihmisiin, ja sitten ollaan tuttavia. Ja sitten joko syvenee tai ei. Edellyttää, että sä et niin yritä liikaa. Koska, niin kuin mä sanoin, niin ihmiset on tosi ikävällä tavalla aistii toisistaan hirveän paljon asioita, ihan siis intuitiolla. Ja semmoinen epätoivo, niin se on tosi karkottava. Liika yrittäminen on tosi karkottavaa, että pitäisi niin kuin pystyä antaa tilaa ja ottaa rennosti, ja se on aika lailla vaikeaa, jos on ollut yksin vähänkin pidempään, koska silloin sä oot niin kuin, mä oon siis sukellusopettaja toiselta ammatiltani, ja siinä on yksi tämmöinen hauska, tai no, tärkeä kurssi, hukkuvan pelastaminen, ja se olennaista aina, että lähestytään takapäin, ja se otetaan niin kuin sieltä takaa niin kuin ote, ja sitten pidetään pinnalla, koska jos sä tulet edestä, niin se hukkuva takertuu suuhun, ja sitten molemmat
vajoatte veden alle, koska se on niin kuin epätoivoinen hukkuessaan, se tarttuu kaikkiin ja ehkä tällä metaforalla niin sellainen, joka on kovin yksinäinen, niin ihmiset pelästyy, koska se on vaan niin kuin too much. Ja ajatus siitä, että joku näkee sut sellaisena kuin sä oot ja sitten tulee ja pelastaa, niin se on romanttista, mutta että maailma ei toimi niin, koska kaikilla on kuitenkin miettiä sitä omaa elämää ja toisen ihmisen pelastaminen tulee vasta sen jälkeen, kun on tutustunut. Ja sitten joskus vuoden, kuukausien, vuosien päästä syntyy niin tommonen suhde. Ja sitten on se mahdollisuus laittaa viestejä jollekin tutuille, että mennäänkö elokuviin, mitä ikinä. Mutta että mun on ehkä sillä vähän vaikea tätä sisäistää, kun jotenkin on ollut hyvinkin yksin, mutta se on ollut semmoinen oma valinta joskus nuoruudessa, kun mä kiinnostin enemmän kirjat kuin ihmiset. Ja sitten kun se kääntyi, no itse asiassa lukion ekoissa kotipeleissä, missä ensimmäistä kertaa jo itseni humalaan ja innostuin tytöistä, niin se kääntyi sillä hetkessä, että silloin kaikki kirjat lensi roskakoriin ja sitten mä olin enemmän tai vähemmän bilevaihteella koko loppulukion. Että on ollut jotenkin helppo löytää se yhteys muihin ihmisiin silloin, kun sitä on tarvinnut. Ja sitten, kun on ollut yksin, on nauttinut siitä. Että on aikaa pohtia ja katsoa hyviä elokuvia ja pelata tietokonepelejä ja se sisältö tulee sieltä. Niin tavallaan voi olla, että mun neuvot on turhan elitistisiä, ulkopuolisia ja saattaa jonkun korviin kuulostaa jopa julmilta, kun mä vaan heittelen, ettei noin. Koska todennäköisesti yksinäinen ihminen on miettinyt nämä kaikki jo 10 kertoja. Ja sitten tulee joku ulkopuolinen sanomaan, että hei, ota rennosti ja me pelaamaan vaikka sählyäkin joukkueeseen. Oh god. Mutta jossain vaiheessa, jos haluaa muutosta, niin jotain on tehtävä. No ehdottomasti, joo. Mutta just toi, mitä sanoit, että sit jossain vaiheessa voi vaan se on myös kiva katsoa leffoa yksin ja niin kuin lukea yksin. Se vaan vaatii sen, että se kuuluvuustarve on täytetty, että sä voit ottaa niin kuin chillisti. Että jos siellä on, se on joku niin kuin vene, missä on sitten semmoinen pieni reikä, että saa valuu vettä pois, jos sä et niin kuin ikinä täytä sitä kuuluvuustarvetta. Et mä jotenkin, mä näen niin kuin tämän yksin olemisen jotenkin 3 eri niin kuin aspektina. No ensimmäinen on niin kuin yksinäisyys, kun sitä kuuluvuustarvetta ei ole täytetty ja sulla ei ole ihmisiä. Sä oot valitsematta siinä tilanteessa ja se on vaikea tilanne ja siinä auttaa vaan vaikeat ratkaisut. Se on fakta. Okei, sitten se toinen on niin kuin valittu yksinolo ja se on just silleen, että sä oot pystynyt täyttämään niin kuin niitä kuuluvuustarpeita ja sulla on yhteisöä ja sitten on kiva katsoa vähän leffoja yksin ja tosi kiva käydä kävelyllä ja mökillä, ihana olla yksin. Ja sitten se paras on niinku semmoinen jaettu yksinolo. Että sit sä oot vaikka luonnossa ja sä koet semmoista niinku syventynyttä yhteyttä. Niinku ja toi on se niinku sweet spotti. Tai sitten mennään ehkä vähän niinku hähmäisemmälle alueelle. Mutta musta tuntuu, että kaikilla on ollut tämmöisiä kokemuksia. Mutta joo, ehkä jos, niin, näistä voisi kiivetä sillä aina välillä. Mutta sitten se kiipeäminen ei ole mitään lopullista, että näiden välillä on hypitään elämässä. Jos näkee sen yksinäisyyden tämmöisenä suurena ongelmana, josta pitää päästä eroon, niin se voi olla aika niin kuin raskaskin. Mutta jos näkee sen yksinäisyyden sellaisena elämän ilmiönä, joka koskettaa miljoonia ihmisiä, ja analysoi, tutustuu, miltä se tuntuu ja tuoksuu ja maistuu, niin että sä osaat ja tunnet sen, ja ymmärrät siitä jotain, ja sitten sen jälkeen kääntyy ulospäin. Voiko sanoa jotain lohdullista niille, jotka on siellä samassa suossa ilman, että ne kykenee analysoimaan sitä. Niin yhtäkkiä se voit olla niin kuin maailmaan muuttava voima niille, jotka sen kohtaa. Koska yksinäisiä ihmisiä on ihan hemmetisti ja niitä on niin kuin eri vaiheissa. Ja varsinkin vanhemmiten, niin niitä on siis varmaan suuri osa on yksin vanhuudessaan, kun lapset on lähtenyt ja puoliso kuollut, kaverit kuolee. Tosi yksin. Ja ne ei niin kuin löydä mitään, koska ne ei ole käsitellyt, koska sitä ei ole niin kuin jäsennelty, ei ole löydetty sitä viestiä. Ja tavallaan semmoinen uskottava viesti siitä, mitä yksinäisyys on, miten sieltä pääsee pois ja mikä siinä on hyvää ja mistä se johtuu ja minkä takia se tuntuu niin ikävältä. Niin eihän sellaista pysty analysoimaan, kirjoittamaan muu kuin sellainen, joka on ollut siellä ja kykenee niin kuin silti vähän niin ulkopuolisena analysoimaan tätä maailmaa. Mutta että kyllä se on
se yhteisö on se. Opiskelussa oli aika helppoa, kun tuli Helsinkiin, ei tuntunut ketään. Olen syntynyt Helsingissä, mutta sitten muutettiin vanhempien kanssa. Tai vanhemmat muutti pois, minä mukana. Palasin opiskelemaan. En mä tuntunut käytännössä ketään. Se oli joku maanantai, jolloin istuin baarissa ja mietin, että okei, nyt mä tarvitsen ystäviä. Vuotta myöhemmin samassa baarissa taas samana päivänä. Olin jälleen juomassa samaa rinkkiä. Ja sitten rupesin katsoa sitä mun puhelinluetteloa. Miettiin, että no niin, että mitkä ystävyydet nyt pitäisi lopettaa, koska ne vei kaiken mun ajan, kun niitä oli liikaa. Eli opiskeluyhteisössä, niin kuin itsekin sanoit, siellä se on niin helppo löytää. Työelämässä helppo löytää, eli ehkä myös tämmöinen niin kuin työelämä voisi olla yksi sellainen vaihtoehto, että hakeutuu sellaiseen työpaikkaan, jossa niitä ystävyyssuhteita voisi löytyä. Siis johonkin sellaiseen työhön, mihin ei ikinä muuten menisi, tyyliin joku McDonald'sin myyjä. Koska siellä on todennäköisesti, voi olla hyvinkin tiivis työyhteisö. Siellä on opiskelijaa, kaikenlaista kulkijaa, tutustuu nopeasti, omanlainen elämä. Tai sitten jossain muualla. Mutta kyllä se niin on, että se työyhteisö tai koulu, niin kuin itse sanoit, opiskelupaikka, joku tällainen rakenne auttaa ihan hemmetisti siinä sen löytämisessä, sen yhteyden löytämisessä. Ja parastaan tuossa yksinäisyydessä on, että ei voi olla kuin yksi ihminen, että se tarvitsee 1000. Sä löydät jonkun, yhden, pari, muutaman, sitä riittää. Sitten alkaa taas lyyti laulaa. Jos sä voisit palata nuoreksi aikuiseksi, sanotaan jotain niin kuin myöhäinen 20, aikainen 30, mitä ihan hyvä osa tämän ohjelman kuuntelijoista on, niin minkä neuvon sä antaisit nuoremmalle itsellesi, tietäen kaiken sen, mitä sä nyt tiedät elämästä? Sanoisin, että ole kiltti, koska mä olin aika niin täynnä sitä omaa elämän iloa ja tiettyä menestystä, että mä saatoin olla aika harkitsematon monessa tilanteessa. Ei niin, että olisi niin kuin ihmisiä suoraan hirveästi tarkoituksella loukannut, mutta että joo, voisin olla kiltimpi, huomaavaisempi. Tuo nyt tulee ekana mieleen. Kiltimpi. Kaikista niistä jutuista, mitä sä olisit voinut vastaan, niin miksi just toi? Se takia, että sillä on merkitystä. Siis se, kun sä kohtaat ihmisiä ja sä saat jonkun jäljen, niin se, että sä oot niin kuin kiltti, niin siinä on se mahdollisuus, että se jälki on voimaannuttavampi kuin se, että sä yrität todistaa sun omaa erinomaisuutta tai yrität päteä. Ja myös kiltteys on sillä lailla turvallinen ratkaisu, että vaikka joku ei sitä arvosta tai kohtelee sitä väärin tai tumppaa sen tai jo pilkkaa siitä, niin sä et ole menettänyt mitään, koska se kiltteys on sellainen lahja, jonka sanoo toiselle ihmiselle, ja jos se sitten päättää käyttää sitä sua vastaan tai heittää sen roskiin, se on niin kuin hänen valinta. Mutta sun valintaa se ei tee mitenkään huonoksi tai vääräksi, vaan sä oot niin kuin päättänyt olla kiltti. Ja siis kiltteys tarkoittaa nyt tämmöistä huomaavaisuutta, ystävällisyyttä, sitä, että sä yrität olla läsnä, antaa tilaa. Koska joo, mä olin aika ärsyttävä. Näin lyhyesti sanottuna. Siis se oli nuoruus, niin kuin sanoin, meni kirjoissa ja jopa vanhemmat oli silloin huolissaan, että nyt Mikael luet liikaa ja mä jouduin huijaamaan mun vanhempia, että menen ystävien kanssa jonnekin. Mä menin metsään salaa lukemaan lisää kirjoja, koska mä olin tosi fasinoitunut. Se alkoi jostain, oli psykologiaa, filosofiaa, historiaa ja kvanttimekaniikkaa ja romaaneja ja se oli ihan loputon nälkä. Semmoista niin kuin nörttitouhua. Ja sitten tuli tosiaan tämä ikään kuin havahtuminen tähän sosiaalisuuteen niiden yksien viikonloppujuhlien jälkeen, jolloin
tuli tämä alkoholi ja nämä nuorisobileet ja muut, mutta silti edelleen se nörttivaihe säilyy siellä kotikaupungissani Vaasassa. Mutta sitten kun mä tulin Helsinkiin, totesin, että hei, nythän mä voin luoda itseni uudestaan. Ja se oli just se, kun mä tein listan, niin mitä mä haluan olla. Ja silloin vuotta myöhemmin, kun oli liikaa ystäviä, niin oli naamavippi kaikki ykkösravintoloihin ja tapailin tämmöistä mallityttöä ja tavallaan sain kaikki ne lapselliset tavoitteet, mitä mulla silloin oli, jotka teki musta hyvin turhaan semmoisen niin kuin egoistisen ja ehkä jopa ikävän ihmiseen. Mä en niin kuin pysähtynyt, mulla on ollut herkkyyttä ehkä kuunnella muita, niin joo, tämän mä muuttaisin. Mutta toisaalta se kuuluu nuoruuteen. Eikö sanotaan se, että ihmisten aivot kehittyy vasta siinä 30-vuotiaana valmiina. Et vaikka mulla oli nyt joku tämmöinen ekovaihe siinä välissä, jossa halusi olla sellainen bilehile. Tunnistan. Ja no, niin, no siis siinä hetkessä uskoi sitä kokemusta. Mitä muuta sä voisit uskoa kuin omaa kokemustasi? Ja se on se, niin kuin, elämä on tätä. Mut, niin. Se on muuten jännä, että sekin niin kuin pelastus tuohon löytyi, niin kuin aina mulla on käynyt, naisesta. Eli törmäsin tämmöiseen naiseen, joka sitten syntyi tämmöinen hyvä ja pitkä parisuhde. Ja siinä mä niin kuin heräsin. Ja se oli niin paljon enemmän se parisuhde. Se, että herää yöllä katsomaan, että nukkuuko toinen. Ja sitten kun huomaa, että siis hengittääkö hän vielä. Joo, hengittää. Sitten voi itsekin nukahtaa hyvillä mielin. Niin se oli semmoinen, muutti paljon. Ja silloin tavallaan kaikki se pinnallisuus menetti jotenkin merkityksensä. Mutta joo, musta tuntuu, että siinä ehkä menetti jotain. Mutta samaan aikaan niin mun mielestä ei kannata olla itselleen liian, kun eihän tosiaan elämä ole mikään kilpailu, tämä on seikkailu. Että voi ei, nyt hukkasin jotain vuosia. Mitä sitten? Vielä on vuosia jäljellä, vielä on niin päiviä jäljellä. Mitä se seuraavaksi? Se tulevaisuudessa se on se iso juttu. Ei se, että jos sä oot hukannut aikaa johonkin turhanpäiväiseen. Paitsi tosiaan myös tietää, että se ei ole mun juttu tämä. Tai no okei, myönnän, kyllä vieläkin tulee sellainen lämmin nostalginen notkahdus, kun joskus kauden kanssa menee ulos ja kävelee sellainen nousuhumalassa jonon ohi ja ihmiset huutelee, että saako ottaa selfieitä, niin joo, tulee se vanha tunne, ikään kuin että on merkitystä ja on merkittävä, mutta se on enemmänkin semmoinen sisäisen naureskelun, ironian lähde kuin elämän tarkoitus, joka se ehkä silloin nuorempana oli. No silloin ei ollut selfieitä, mutta muuten. Niin. Sitten joku semmoinen niin kuin ihailu, niin sitä, koska sä et lähtökohtaisesti tarvitse sitä, sä et voi saada sitä tarpeeksi ikinä. Niin kuin sä et voi täyttää sillä mitään. Tai mitään, mitä sä et tarvitse, sä et voi saada tarpeeksi. Siis todella hyvin sanottu. Musta tuntuu, että olen sillä lailla onnekas, että vanhempani olivat hyvin tämmöisiä valistuneita. Ja opetti mut silloin aikoinaan tämmöisillä vapaan kasvatuksen näillä hyvillä opeilla. Ei siis yleensä ihmiset kutsuu vapaaksi kasvatukseen, musta että tällä väliä kasvatusta, mikä on eri asia, vaan se vapaa kasvatus tarkoittaa sitä, että lapsi hyväksytään sellaisena kuin hän on ja autetaan häntä löytämään se oma ääni ja tuetaan. Ja näin kävi aika vahvasti. Kiitos vanhempieni, niin siitä tulee sellainen perusturva. Että ei tule loputonta nälkää, koska se on just näin, että jos sulle pääsee tuleen sellainen nälkä, on se sitten menestyksen nälkä tai rahan nälkä tai rakkauden nälkä, niin siinä on se vaara, että sitten tulee sellainen kyltymätön, mikään ei riitä, aina pitää saada lisää ja ne on surullisia polkuja ne. Tämä on yllättävän niin kuin diippiä tämä. Ja turvavyöt kiinni, tässä on vielä muutama kysymys. Katkeroituminen on päätös, ja tämä on havainto, minkä
esimerkiksi Rooman keisari Marcus Aurelius teki yli 2000 vuotta sitten. Sillä oli 8 kuollut lasta. Se oli 12 vuotta sodissa. Ja ne ei ollut mitään kivoja sotia. Siis siellä oli niinku siis se oli ihan niinku kuvittelematonta kauhuutta, niinku kurjuutta, sairauksia ja hirveitä asioita koko ajan. Ja se kirjoitti kuuluisasti, että se pilaa sut vaan, jos se pilaa sun luonteen. Ja miten niinku, sit täysin musertavien niinku vastoinkäymisten eessä, missä se niinku kuilu ja kuoppa vaan niinku, ja se mustuu, se synkkyys vetää sun alaspäin. Miten säilyttää siinä optimismi ja se, niinku, se Marcus Aureliuksen mindsetti, että kyllä elämälle kaikesta huolimatta. Miten se tehdään niinku sit kaikista vaikeimmassa tilanteessa? Mulla on tämmöinen aika ehkä perinteinen tapa ajatella, että ensinnäkin on tämä mittaamaton universumi, jossa tähdet loistaa ja planeetat kiertää ja atomit tanssii ja kaikki menee sillä vähän niin kuin luonnonlakien mukaan ennalta käsikirjoitetusti. Ja se on tosi kaunista ja tosi kylmää. Ja sitten kaiken tämän keskellä on niin kuin elämä, jossa jostain syystä jotkut atomit muodostaa molekyylejä, molekyylit soluja, ja yhtäkkiä ne alkaakin toimia eri lailla kuin mitä nämä luonnonlain mukaiset. Että vaikka painovoima vetää kohti maan keskipistettä, niin niinpä nyt vaan tämä kahvikuppi tässä nousee, koska mä päätin, että se nousi. Ja nyt on tämmöinen joskus 85 kiloa, joskus 95 kiloa minua, joka on täysin mitätön tässä kaikkeudessa, joka jonkun vuoden kykenee elämään, pohtimaan, ihmettelen tätä kaikkea, ennen kaikkea muita ihmisiä. Ja onhan tämä nyt niin tavallaan huikea mahdollisuus ja huikea tunne ja poikkeus tästä mittaamattoman maailmankaikkeuden kauneudesta ja kylmyydestä, siis elämä itsessäni ja muissa. Et en ajatellut tätä aikaani tuhlata minkään itsesääliin, koska tässä ei ole kyse minusta. Tämä kaikki ei ole sen takia, että minä, vaan mitä ikinä tapahtuu, niin ennemmin tai myöhemmin tulee se uteliaisuus, että mielenkiintoista, että tältä se tuntuu. Ja sitten miten kaikki muut on kohdannut todennäköisesti samaa. Jos tulee jotain, vaikka joku sairastuminen tai muu, sitä on ensin vähän aikaa itsesäälivallassa. Ja yleensä aina itselleni tämmöiset, että okei, nyt mä saan olla itsesäälivallassa 12 tuntia. Ja sitten nyt loppu. Sitten mä huomaan, että täällä on niin kuin satoja tuhansia muita ihmisiä. Ihan sama kokemus. En mä ole mitenkään tässä erilainen. Tämä yhdistää ja sitoo, tämä tavallaan haavoittuvaisuus sitoo meidät kaikki yhteen. Ja sitä kautta niin kuin löytyy se lohtu ja alkaa taas se uteliaisuus nostaa päätään, että ei tämmöistä tämä elämä on. Koska niin kuin mä sanoin, että tulee ei mistään, ehkä jostain, mutta siis mun tietojen mukaan ei mistään, ei mene minnekään, ehkä menee, mutta siis mun tietojen mukaan ei minnekään, niin tämä väli, tämä on vähän niin kuin näytelmä, jossa on se kaari, jossa sä aika erikoista, että kun näyttelijä rupeaa jossain Kansallisteatterin lavalla esimerkiksi haalimaan niitä lavasteita taskuihinsa tai ajattelee, että elämä on ikuista. Ei ole, vaan se on semmoinen kuin kaari. Ja se on hyvin olennaista, mitä siinä tapahtuu ja miten sen kokee. Ja sitten on se viimeinen ikään kuin suojamekanismi, joka on ollut hauska. Että sitten jos on oikein ikäviä hetkiä, niin mä oon miettinyt, että kyllähän se niin on, että elämä on varmaankin tietokonesimulaatio. Ja mä oon itse tähän tietokonesimulaatioon astuessani halunnut tilata juuri nämä vastoinkäymiset ja elää juuri nämä jutut. Mä oon niin todennäköisesti maksanut itseni kipeäksi tästä, että mä saan nämä kokea omakohtaisesti niin, että mä tiedän, miltä se tuntuu, kun tapahtuu näitä ja näitä. Ja sitten oli se sama itse asiassa kehittyneempi versio, kun mä mietin, että jos elämä olisi tietokonesimulaatio, niin se olisi olla aika kallista, varsinkin alussa. Ehkä ihmisillä ei ole siihen varaa, mutta tämähän voisi olla työhaastattelu. Eli työnhakija laitetaan tietokonesimulaatioon, jossa hän elää yhden elämän. Ja se data kertoo, että onko tämä nyt sopiva ihminen, arvoineen ja käyttäytymistapoineen.
Ja mä oon todennut, että oi helvetti, että mihin ikinä mä töihin haen, niin todennäköisesti mä en sitä saa. Ja sitten mä muistan tämän, mikä mä sanoin aikaisemmin. Elämä on enemmän komedia, vähemmän tragedia. Niin tämän tyyppisen pohdinnan ja itselle puhumisen kautta alkaa tulla se hymy sinne suupieleen. Ja sen jälkeen, kun sä alat hymyillä itsellesi, sillä lämpimästi, et kritisoida vaan niin kuin lämpimästi. Vähän niin kuin taputat itseäsi olkapäälle ja naurat samalla itsellesi hyvän tahtoisesti, niin sitten jotenkin se elämä tulee sieltä varpaista ja niin kuin tempaisee sut taas siihen seuraavaan päivään ja sitten mennään. Ja kyllä koko ajan tiedostaa, että jos tosi huonosti menisi, niin ei tämä ole ikuista. Että täältä pääsee myös pois. Se voi olla myös lohduttava ajatus. Olen mä myös ollut hetkissä, mistä toi on lohduttava ajatus. Silleen, niin kuin, ja ei mitenkään siis niin kuin katkerasta tai mitenkään, vaan ihan niin, niin. Ja niin, siis kaikki mitä se näyttelijä voi tehdä siellä lavalla on, että se tekee sen roolin mahdollisimman hyvin. Sen se voi tehdä. Se voi tehdä sen roolin mahdollisimman hyvin. Just se, että sit kun iskee semmoinen niin kuin musta hetki ja niin kuin mittasuhteet niin kuin menee ihan aivan niin kuin miten sattuu siinä, niin sit just se uteliaisuus vaihtuu siihen tuomitsevuuteen. Mutta se, sit kun mitä nopeammin pääsee sieltä takaisin uteliaisuisuuteen, että niin okei, tutkitaan, oletetaan vähemmän, tutkitaan. Toi on joku semmoinen. Joo. Mutta joo, kyllä siis mun mielestä ei kannata olla myöskään liian julma itselleni, että kyllä mä oon tällaisissa vastoinkäymisissä aina antanut itselleni tämmöisiä, että no niin, että nyt on tämmöinen itsesäälihetki, ja sitten on jotain itsesäälimusiikkia ja itsesäälihetki, ja oikein niin kuin syöksyy sinne itsesääliin ja niin kylpeä siinä. Mutta ne on ollut aina sellaisia lyhyitä. Sitten jossain vaiheessa niin kuin kyllästyy. Mutta mun mielestä ei kannata myöskään edellyttää, että mitä ikinä tapahtuu, niin saat sellainen niin aina reippaana, että elämä on komediaa ja eteenpäin, vaan kyllä on hyvä joskus pysähtyä ja antaa sen itsesäälin tulla, koska sekin on tunne. Ehkä ihan hyvä tunne tuntea. Ja tavallaan se itsensä arvostaminen, niiden omien tunteiden arvostaminen samalla, kun ei jää niiden omien tunteiden vangiksi, on aika lailla hyvä yhdistelmä. Just se, ettei jää vangiksi, vaan niin kuin se on 12 tuntia, se on paljon parempi kuin viikko. Niin kuin, just se on kyse on siitä, että okei, kun jotain ulkoisessa maailmassa muuttuu, niin sun sisäinen maailma koettaa niin kuin, hakea tasapainoa, niin sen pitää päästä tunteen ne tunteet. Sä et voi työntää niitä pois. Jos sä päätät olla kohtaamatta niitä, niin sitten ne on tuolla, ja sitten ne ohjaa ihan jo kaikista sun emootiota, kaikkea sun kognitiota. Että kun sä otat ne tohon, ja on sitten 12 tuntia, ehkä kun treenaa se voi olla 10 tuntia, sitten se saa ehkä 5 tuntia, ehkä 3 tuntia. Sitä ei koskaan saa nollaan. Se on vähän niin kuin, jos sä juokset 10 kilsaa tuntiin, no sä voit juosta 45 minuuttia. Ehkä puoleen tuntiin, mutta et sä sitä tule koskaan nollaan juokseen. Niin, ehkä ei tarvikaan, koska se semmoinen siis itsesääli, ja nimenomaan mulla sen musiikin kanssa, niin se on hieno tunne. Mä en halua, että se on niinku liian lyhyt. Enkä mä halua sitä karkuun, vaan mä haluan niinku tuntea ja elää sen. Nyt tää on koettu. Ja jos on tämmöisiä lapsellisia ajatuksia, että on joku elämän jälkeinen elämä ja Pietari tulee jossain toivottavasti, niin että sä voit niinku miettiä, että nyt mä tiedän, minkälaista on olla ihminen. Ja sä et voi tietää, minkälaista on olla ihminen, jos et sä tunne myös näitä surullisia, ikäviä, ahdistavia tunteita. Niin, ettei kukaan pääse pakoon. Ei, mutta se, että sä et jää niiden vangiksi, niin se onkin sitten toinen juttu, ja tosi vaikea juttu. Ja mä oikein kun mä oon nähnyt hirveän monia ihmisiä, jotka jää niin kuin jumiin, ja se on, kun mä itse asiassa olin nuoruudessani töissä, jostain syystä kesätöissä mielisairaaloissa, useammassakin 2 eri. Siellä mä huomasin, että on niin kuin tilanteita, joissa se ihminen ei parane sillä lailla, että sä vaan pidät kädestä ja sanot sille jotain teepussiviisauksia. Ja jos ihminen on joutunut noin pahaan paikkaan, niin ei siinä niin kuin
mun kyvyt tai kavereiden kyvyt auta. Se vaatii ammattiauttajaa ja varmaan lääkitystä. Ja ehkä tämä, mistä mä puhun, ja nämä ahdistukset on ollut sellaisia niin kuin kepeitä, elämään kuuluvia. Mutta mä oon nähnyt, miten ihmiset ajautuu tosi synkkään paikkaan, josta he ei enää omin voimin, eikä edes kavereiden voimin pääse ylös. Ja se on tietenkin vaarallista ja vakavaa. Ja onneksi siihen ollaan koko ajan osaavampia puuttumaan. Siis tarkoitan nyt psykiatriaa ja lääketiedettä, mutta että vaikka tässä nyt keveästi ja filosofisesti pohditaan tätä ikään kuin pinnalta, niin minusta on hyvä koko ajan tunnistaa, että tämä voi olla ihan eri tarina sille, joka on niin kuin syöksynyt sinne kaninkoloon tosi syvälle. Mm-hmm. Ja toi on myös lohduttava ajatus sillä hetkellä, että joku on kaninkolossa. Jos me katsotaan objektiivisesti, sä oot onnekas. Sä et ole siellä. Niin kuin, jos miettii mielellään vaikka 0-5, että jollain ihmisellä se on joka päivä 0, oikeasti. Mutta en mä tiedä, ei mulla ole ikinä ollut silleen, että joka päivä on 0. Niin mutta sit se menee siihen tarinaan, että sit kun sä oot niinku, sit sitä alkaa, että no, tää on aina tämmöistä. No ei se ole. Mutta toi on myös lohduttava ajatus, että sä voisit elää huonompaa elämää. Viimeinen kysymys. Ja tää on ehkä jotenkin syvällisin kysymys, mitä mä tiedän. Oho. Mä en tiedä, mistä mä kuulin tätä, mutta tämä meni heti muistinpanoihin. Ja se menee näin, että sä et voi edetä elämässä seuraavalle levelille ennen kuin sä ymmärrät sen opetuksen, mitä tämä leveli yrittää sulle opettaa. Niin mitä tämä leveli yrittää sulle nyt opettaa? Oli hyvä viisaus. Sen, että on joku leveli, joka pitäisi oppia ymmärtää, jos lähtee tuosta ajatuksesta, että elämä on jatkumo, jossa on niinku tällaisia leveleitä, niin mun mielestä yksi tunnusmerkki on se, että sama tilanne tulee sun vastaan uudestaan ja uudestaan ja uudestaan, jotta sä voisit reagoida siihen oikein. Ja mä en ole päässyt hirveän pitkälle, koska mä en ole miettinyt sitä noin, mutta uskon, että se liittyy romanttiseen rakkauteen, koska on niin kuin tullut vastaan tosi suuria tämmöisiä rakkauksia. Ja sitten on aina ollut joku, joka on, en mä sano mennyt pieleen, mutta jotain tuntuu, että nyt jää joku asia ymmärtämättä. Ja sitten tulee seuraava. Ja seuraava. Ja seuraava. Ja se, mitä nyt tässä elämän loppukaarella voi niin kuin tehdä, on enemmän niin kuin pysähtyä miettimään sitä rakkautta itsessään ja ehkä vähemmän vaan nauttia siitä. Ja musta tuntuu, että joo, jotain se on, joka liittyy rakkauteen. Ja aika pitkälle mä oon päässyt. Siis noloa myöntää, mutta et just silloin idioottinuorena esimerkiksi saatoin sanoa jollekin naiselle, että häntä rakastan ihan vaan sen takia, että sai niin kuin parempaa huomiota, mikä on niin kuin tyhmintä ikinä. Ja sitten tällaisten aika hienojen kohtaamisten ja viisaiden ihanien naisten kautta on niin kuin oikeastaan jokainen seurustelulta oppinut jotain uutta rakkaudesta.
en mä vieläkään kykene sitä mitään muille viisauksia antamaan enkä opettamaan, mutta varmasti olen lähtötasoani korkeammalla rakkauden suhteen, mutta riittääkö sitä seuraavalle levelille, niin hiukan pelottaa, että ei. Mutta joo, tässä oli ehkä vähän outo vastaus, mutta sun kysymyskin oli ehkä hiukan Joo, ja aina kun vaikea. tässä on esittänyt, siis se vastaus on aina, vaikka mä en ole tätä kysymystä tässä muodossa esittänyt, mutta jos on ollut jotain, että voisit tiivistää yhden opin, minkä sä voisit siirtää jälkipolville, se on just toi. Aina, eri niin kuin tyypeiltä. Ehkä se kertoo jotain oleellista. Ehkä me ollaan kaikki vähän niin samalla levelillä, ja sitten on näitä NPCitä. Non-player characters. Tai ehkä mä oon NPC. Mutta joo, kyllä se rakkaus on ehkä vähiten puhuttu ja oma podcastinsa. Jos me aika paljon puhuttiin yksinäisyydestä arvoinen, mutta se on hyvinkin kiehtova. Ehkä ne on jotain kolikon kääntöpuolia. Eikö se on kyllä ihan, ihan oma juttunsa ja nimenomaan sellainen niin kuin rakkaus, joka liittyy ehkä enemmän tähän korintolaiskirjeeseen. Ei muistele kärsimäänsä ja kaikkea, mitä siinä kauniisti sanotaan. Niin se on, että jos sille tasolle pääsee, voi sanoa, että laki juu ehdottomasti ja on ollut hankala polku. Mutta olen kovasti kiitollinen siitä, että on ollut mahdollisuuksia yrittää useammankin kuin kerran. Että jos en nyt tästä elämästä opi tällä kertaa rakkaudessa sitä, mitä minun olisi pitänyt oppia ymmärtää, niin en voi syyttää olosuhteita, voin syyttää vain ainoastaan itseäni, koska tilaisuuksia, mahdollisuuksia, ihania ihmisiä, ihania kohtaamisia, ihania ihmissuhteita niin on ollut. Kyllä, joo.